Joo, no niin pistävää suuka. Kohta se mullekin kahvi tulee. Paljon keskustasta matkaa teille? Siis Westerosin keskuksesta. Tai Tukholmasta, niin. Mm. Ai Tukholman keskusta, siinä 100 kilometriä. Joo. Että ei ole sen kauan. Tulkaa ihan purukalla vaan. Kaija, kunhan mä tämän Lean mukaan lähden sitten. Niin, ihana. Mahtuisiko kaksi? Kyllä mahtuu enemmänkin. Joo.